Tervetuloa uuden videoon. Tänään me tehdään teidän kanssa voileipäkakku. Mennäänpä nyt suoraan katsoa, että mitä siihen voileipäkakku oikein tarvitsee. Periaatteessa mulla on tässä savusisapaisti. Voi käyttää ihan hyvinkin suolalihaa. Tässä on kirsikkatomaattia. Sitten mulla on suolakurkkua. Sitten mulla on vähän persiljaakin tässä. Sitten mulla on yksi punainen paprikka, sitten iso paahtoleipä ja sitten kalkkunaleikkeleitä. Niitä periaatteessa tarvii 2 pakettia. Sitten mulla on tässä maustamaton tuorejuusto. Ensimmäisenä mä alan pilkkoa ton ison paprikan ihan pieniksi paloiksi. Mä ihan alussa otan nää pois. Mä putsaan sen ihan hyvin. Ja tietenkin mä ihan alussa pesin ton paprikan. Sitten mä vaan leikkaan tuosta keskeltä ja leikkaa sellaisia pitkiä suikaleita vaan. Noin, sit mä laitan kaikki yhteen, leikkaan ne pieneksi kuutioiksi. Ei tarvi periaatteessa olla ton pienempää. Noin, sit kun mä oon leikannut ton yhden paprikan, niin se viimeisenä näyttää tältä. Sitten mä otin ton persiljan. Sitten mä leikkaan sen. Noin ihan pieneksi paloiksi. Ja nyt kun mä leikkasin persiljan, mä otan sen paprikan päälle. Ja nyt tätä maustamaton juustoa. Mä ihan aluksi aukasin sen näin. Sitten mä alan ottaa siitä vaan puolet. Ja periaatteessa se ei tarvi olla maustamatonta, se voi olla ihan mikä muu vaan. No, mä periaatteessa yritin mitata kunnolla niinku puolet siitä. Nyt mä laitoin sen ja nyt mä alan sekoittaa kaikki yhteen. Ihan vaan kunnolla sekoitetaan, että ne kaikki annekset menee yhteen. No niin, nyt mä sain sen tehtyä. Ja nyt mä otin tuota kalkkunaleikkelettä. Niitä periaatteessa tarvii 300 grammaa. Eli mä käytin tuosta 1,5 purkkia. Mut nyt mä laitan sitä ton päälle, vaan mä otin uuden kulhon, ihan tyhjän kulhon, johon mä sitten leikkaan nää siihen. Mä otan ihan aluksi ihan vähän kerrallaan. Sitten mä leikkaan ne kans pieniksi. Ja tältä se näyttää sitten, kun mä oon leikannut sen. Ja nyt mä aloin ottaa tuota suolakurkkua. Sä voit siis ottaa ihan minkä verran vaan haluat, mutta mä otin ainakin 5 kappaletta. Ja periaatteessa mä putsasin ton ennen kuin mä aloin leikkaa tätä kurkkua sen päällä.
Ja siinä on 5 kappaletta. Ja nyt aluksi mä leikkasin puolet siitä. Sitten mä leikkaan tuosta puolesta puolet. Sitten mä leikkaan tuollaiseksi ihanaksi pieneksi kuutioiksi. Ja lopputulos on tämmönen. Ja nyt mä otan sen ja laitan sen kalkkuna leikkeleen päällä. Eli siihen muuhun mä en laita mitään. Noin, ja nyt tää maustamaton tuorejuusto, mä otan sen ja laitan sen puolet, mitä mä käytin aluksi, laitan ne kaikki muut tähän. Sitten mä sekoitan nääkin yhteen, samalla tavalla niin kuin mä sekoitin toisetkin. Nyt mä otin tätä paahtoleipää 13 kappaletta. Mä leikkaan nuo reunukset irti. Mut kannattaa leikata yksi kerrallaan. Mä tein tässä virheen, että mä otin 3 kerrallaan. Niin se ei onneksi onnistu ihan munkaan hyvin. Siksi kannattaa leikata yksi kerrallaan, koska muutenkin tuo paahtoleipä on niin pehmeä. Ja siinä on sitten, kun mä saan nää tehtyä, ne näyttää lopputulokselta tältä. Sitten mä otin ne vähän tonne syrjään. Sitten mä otin tommosen kelmun. Laitoin sen siihen noin. Leikkasin vaan jonkun semmosen sopivan palasen. Ei liian iso eikä liian pientä. Ja nyt mä otan 3 kappaletta. Laitan ne vierekkäin. Juuri näin. Sitten mä otin tätä maitoa. Voit laittaa 1 desilitran siihen. Ja sitten mä en käytä lusikkaa. Mä teen sen siis tällä paremmin. Eli mä laitan sen eka maitoon. Sitten mä aloin laittaa sitä maitoa tuohon paahtoleivän päälle. Ihan vaan runsaasti vaan laitat sitä, että siitä tulee pehmeä. Noin. Sitten mä laitan sen maidon vähän siksi aikaa tuonne. Nyt mä otan sen, missä on kalkkunaa ja sitä suolakurkkua. Mä otan siitä pelkät puolet. Eli mä laitan kaikkia puolet siitä. Sitten mä yritän levittää sitä ihan oikein kunnolla siihen. Mä yritin tasoittaa noin reunat ihan nätisti. Ja yritän laittaa siihen tasaisesti, että siitä tulee semmonen vino. Noin, nyt mä tasoitin ne. Sitten mä laittoin 2 tuota paahtoleipää tuon keskelle. Sitten mä otin 1 ja leikkasin sen puokiksi. Tällä tavalla. Että se pysyisi niinku tasaisesti siinä. Sitten mä otan ne ihan tuohon reunaan. Ja sitten se näyttää tältä. Ja muista aina, kun sä laitat ton paahtoleivän, niin muistat laittaa siihen maitoa päälle. Eli joka paahtoleivän päälle laitat sitä maitoa. Että siitä tulee aina pehmeämpää ja hyvänmakuisempaa. Näin. Nyt mä otan tuota paprikkaa, missä on tuota persiljaa, siihen. Ja nyt tän mä laitan kokonaan. Ihan kokonaan vai yritän tasoittaa sitä ihan oikein hyvin sinne.
Niin näin se näyttää sitten, kun mä sain sen tehtyä. Ihan tasaista ja näyttää ihan hyvältä. Ja nyt mä laitoin sen kolmannen kerroksen siihen päälle. Nyt mä laitan taas sitä maitoa. Noin. Sain ihan runsaasti laitettua sitä maitoa. Ja nyt mä laitan sen kiinni. Ja periaatteessa kannattaisi laittaa ihan tiukastikin, että se pysyisi niinku siinä muodossa. Sitten mä tarvin vielä sitä kermoa. Niin mä leikasin sitä lisää. Noin, sit mä vähän painelen sitä, että se pysyy ihan kunnolla siinä. Ja periaatteessa tuon pitäisi laittaa jääkaappiin 1 päiväksi, että kaikki aineet niinku pysyisi siinä ihan kiinni toisiinsa. Mutta mun jääkaappi on ihan kylmä, niin siksi mä laitan sen vähän 9 tunniksi. Eli nyt mä menen nyt laittaa sen. Ja tältä se näyttää sitten, kun se tulee sieltä jääkaapista. Nyt mä aukkasin sen siitä kelmusta. Ja tää maustamaton tuorejuusto kannattaa olla 2, että se levittyy ton jutun päälle. Eli kannattaisi periaatteessa olla 3 noita tuoten maustajuustoa. Mä sekoitin sitä ihan noin, että se levittyisi mukaan ihan helposti. Sitten mä levitin sitä noin päällä. Tältä se näyttää, että mä olen levittänyt sen. Sitten mä leikkasin noita kirsikkatomaattia, otin noita ruusun persilioita ja sitten kurkkua. Sitten mä aloin koristella sitä ja saat tietenkin koristella ihan miksi vaan näköiseksi haluat. Mä aluksi laitoin noin tomaatit noin. Ihan mä noin ihan reunoille. Sitten mä otin tuota kurkkua, mä leikkasin sen noin malliseksi. Laittoin ne noin tomaatin päälle. Ja periaatteessa ei tarvitse tehdä sitä kalkkuna leikkeelle, sä voit tehdä ihan tonnikalasta, siis ihan mistä vaan haluat. Ja periaatteessa kans mä käytin 2 juustoa tuohon levittämisen päälle, koska mä en näyttänyt sitä siinä videossa, koska siinä oli toinen vähän erilainen. Mutta siis sama makuhan siinä kyllä on. Ja nyt mä laitan tuota perseliä tuohon päälle, että se näyttäisikään hienommalta. Sitten mä laitan tuohon vähän reunaan, että se näyttäisi vähän hienommalta. Ja koristelukin saa olla ihan millä vaan haluat. Jotkut tekee kalalla, sitruunalla, mutta mä päätin sen tällä kertaa tehdä näin. Ja näin, tässä oli meidän ihana kakku. Mutta periaatteessa tässä mä testasin tätä suolalihaa tai siis tätä nauran sisäpaistia. Mä yritin laittaa eka näin. Mut sit viimeisenä mä päätin, että mä teen tollaset ihanat kukat siihen. Tai sellaset pyöreät.
Tässä oli meidän ihana voileipäkakku. Jos tykkäsitte videosta, tykkätkää videosta, tilatkaa kanava, jos te et ole vielä tilannut. Ja siinä tilauksen vieressä on semmonen kello. Painatkaa siitä, että mun kaikki videot tulee teille. Ja testatkaa tätä siis ihan oikeesti. Tämä maistuu ihan hyvälle. Mä itse asiassa itse tykkäsin sitä. Ja nähdään seuraavassa videossa.